smart. Oh, God, I have measurement. No, niin. Otetaan sukka. Otetaan sukka. Hyvä, katso tää. Hyvä. Niin. Hyvä. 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 Hieno poika, hyvä. Joo, niin oli vaan valmiiksi. No nyt jo valmiiksi. Hyvä. No noin on hienoa. Hyvä. No hyvä. Nyt on hyvä otte. Nyt on parempi otettu. Hyvä. Hyvä, hieno poika. Täällä, täällä. Hyvä. Noin.